Monta sataa vuotta ennen Kristuksen syntymää, eli sellainen profeetta kuin Habakuk. Hän eli sellaisessa tilanteessa, josta hän antaa hyvin realistisen kuvauksen. Hän sanoo tällä tavalla, minä kuulin tämän. Hän kuuli sen tilanteen, mikä oli. Hän sanoi, minä kuulin tämän ja minun ruumiini vapisee. Minun huuleni värisevät huudosta. Mätä menee minun luihini. Minä seison paikallani ja tutisen. Kun minun täytyy hiljaa odottaa ahdistuksen päivää, jolloin kansan kimppuun käy hyökkääjä. Ja sitten hän jatkaa tätä realistista valitustansa. Hän sanoo näin, että sillä ei viikunapuu kukoista, eikä viiniköynnöksissä ole rypäleitä. Öljypuun sato pettää, eivätkä pellot tuota syötävää. Lampaat ovat kadonneet tarhasta, eikä ole karjaa vajoissa. Sitten hän sanoo, mutta, ja kohta puhutaan siitä, mitä hän sen jälkeen sanoo, mutta hänen lähtökohtansa on hyvin realistinen tilannekatsaus, hyvin realistinen kuva siitä, mikä on tilanne. Hän ei peittele, hän ei pane päätään pensaaseen, hän ei ala valehdella, hän ei ala kaunistella. Hän katsoo tilannetta ja sanoo, että nyt ollaan pahassa paikassa. Nyt ollaan pahassa paikassa, hän sanoo. No mitä hän sitten sanoo tämän mutta jälkeen, niin se taas liittyy tähän aiheeseen. Hän nimittäin sanoo näin, mutta minä riemuitsen Herrassa. Iloitsen autuuteni Jumalassa. Herra, Herra on minun voimani. Hän tekee minun jalkani nopsiksi, niin kuin peurat, ja antaa minun käydä kukkuloillani. Eli hän on hyvin iloinen, samalla kun hän on hyvin realistinen. Tätä me tarvitsemme tänään. Koitetaan aloittaa tuosta realismista. Tilanne yhteiskunnassa, realistisesti se on se, että kristillinen arvomaailma on rapistumassa. Ja se tarkoittaa sen lisäksi, mitä täällä on tänään monessa yhteydessä kuultu, niin se tarkoittaa sitä, että kun ihmiset lakkaavat uskomasta siihen, mitä Jumalan sana Raamattu ilmoittaa ja mitä Jumala luoja on sanonut, niin he eivät ole jossain tyhjiössä, he eivät ole neutraaleja, puhumattakaan objektiivisia, vaan he alkavat uskoa kaikenlaisiin myytteihin. Ja siksi meillä on pääuutislähetyksessä milloin joogaa, milloin meillä on jotakin muuta ihmeellistä, koska siirtyy tällainen painopiste kristinuskosta, ei suinkaan mihinkään tyhjiöön, neutraaliin johonkin, vaan siirtyy muihin uskontoihin. Ongelma on vaan se, että ne on jo koeteltu ja on jo nähty maailmalla, mitä niillä on tarjota. Eikä sitä, se ole mitään, mitä me tänne kauheasti kaipaisimme. Sitten on toinen myytti, johon aletaan uskoa. Kun ei uskota, mitä Jumalan sana minusta sanoo, nimittäin, että olen hirvittävän arvokas, mutta myös hirvittävän syntinen. Niin kun ei sitä enää haluta uskoa, niin sitten uskotaan siihen, että kaikki kehittyy paremmaksi, koko ajan, myös ihminen. Ja uskotaan myyttiin moraalisesta ihmisestä, joka on niin hyvä, että hän ei tarvitse sovitusta eikä anteeksi antamusta. Hän ei niitä tarvitse, koska on uusi kuva ihmisestä. Mutta tämä uusi kuva ihmisestä on jo koeteltu monta kertaa. Se koeteltiin tässä hienossa suuressa naapurimaassamme 70 vuoden ajan. Se koeteltiin maailman laajasti tämä uusi ihmiskuva ilman Jumalaa. Se koeteltiin maailman laajasti niin, että 100 miljoonaa ihmistä antoi henkensä. Se on jo koeteltu. Ei sieltä tule mitään apua tähän tilanteeseen. Ja siksi
Me olemme tilanteessa, jossa meidän pitäisi nyt kuunnella, mitä Jumala sanoo. Mutta siinäpä on ensimmäinen asia, että jotta me kuulisimme, mitä Jumalan sanoo, meidän pitäisi kuunnella, mitä Raamattu sanoo. Ja kaikki mittarit osoittavat, että tässä maassa luetaan entistä vähemmän Raamattua. Entistä vähemmän luetaan myös kirkon työntekijöiden keskuudessa Raamattua. Eli toisin sanoen, me nostamme käsityksemme Jumalasta omasta sydämestämme, tai yleisestä mielipiteestä, tai mediasta, tai jostakin, mutta ei Jumalan sanasta. Siis ongelma on se, että harhaopit, harhaiset käsitykset Jumalasta ja ihmisestä ja kristillisestä uskosta ja Kristuksesta, ei niitä maailma kehittele. Ei se voisi vähempää välittää maailma niistä asioista. Se harrastelee ihan muita asioita. Harhaopit ovat aina kirkon historiassa tulleet kirkon sisältä. Ne tulee sieltä, missä luovutaan Jumalan sanasta ja aletaan kuunnella ja pitämään opin ja kristillisen uskon ja etiikan perustana jotakin muuta kuin Jumalan sana, koska jostain syystä se Raamattu, sitä ei nähdä perustana. No, mistä voisi iloita tällaisena aikana? Sillä tilanne on oikeasti vakava silloin, kun täysin vastoin Raamatun käskyjä herätyskristillisyyden sydänmailla, lähetysväen keskuudessa, voidaan lähettää lähetystyöhön vastoin Jumalan sanaa pari, joka elää Jumalan sanan vastaisessa suhteessa. Ja ongelma on se, ei se, että me olemme parempia me, jotka elämme jotenkin toisella tavalla, ei ongelma se, vaan se, että Jumalan sana sanoo jotain, mutta se ei enää päde käytännössä, vaan se lähetysväki, joka on kantanut kaikki nämä vuodet rukouksillaan ja uhreillaan tätä työtä, se vain istuu paikallaan ja hyväksyy sen, että toimitaan Jumalan sanan vastaisesti. Ettei joku ymmärtäisi, että tässä nyt tehdään jotain lähetysjärjestöjen välistä kirkkopolitiikkaa, niin sanon nyt tämän. Jos me jonain päivänä teemme saman, niin lähtekää ulos tästä teltasta. Te kuulitte lähetysjohtajan linjaukset äsken, ja hän luki monta Raamatun sanaa, jossa ei sanota, että pitää olla hämmentynyt ja pahoillaan, kun näin toimitaan, vaan jossa sanotaan, että pitää hylätä harhaoppi ja torjua harhaopettajat. Se on eri asia kuin olla hämmillään. Mutta hei, tämän aihe oli ilo. Mistä voi iloita tämmöisessä tilanteessa? Me tarvitaan ensin realistinen kuvaus tilanteesta, ja en ton pitempään nyt sitä yritä antaa. Mutta tilanne on vakava, koska aalto lähestyy. Mitä on ilon aiheita? Yksi. Habakuk sanoo sen, Jumala ei muutu. Ajattele, miten ihana totuus. Tiedätkö, mitä tapahtuisi, jos Jumala muuttuisi? Me emme tietäisi, pysyykö tämä maa enää. Me emme tietäisi, pysymmekö me enää. Sillä Raamattu opettaa, että Jumala on koko olemassaolon luoja ja ylläpitäjä. Eli me olemme täysin hänen varassaan. Me olemme täysin riippuvaisia siitä, että hän ylläpitää aktiivisesti tätä maailmaa ja meidän elämäämme. Ei vain niin, että hän joskus loi ja kiistellään siitä, kuinka kauan sitten se oli. Vaan se, että hän oikeasti ylläpitää nytkin sinun elämääsi.
Sinä elät ja hengität, näet ja kuulet ja nautit vaikka jäätelöstä tuolla vain sen takia, että Jumala katsoo hyväksi, että sinä olet saanut tällaisen päivän lahjaksi. Tämä on lähtökohta aina Raamatusta läpeensä vanha ja uusi testamentti. Onneksi Jumala ei muutu. Onneksi hän pysyy. Onneksi hän ylläpitää kaikki edelleen ja antaa tietyn ajan ja tietyt paikat ja tietyt rajat ja sanoo, etsi minua, niin sinä löydät minut. Kuuntele minun sanani, niin minä teen työtä sinun elämässäsi. Se on valtava ilonaihe, että Jumala ei muutu ajan myötä. Hän ei soita jonkun median toimitukseen, että mikä olisi viisasta puhua nyt. Vaan hän puhuu just niin kuin hän haluaa sanassaan. Kerta toisensa jälkeen. Meidät on jo 2 kertaa koeteltu kansanlähetys ja seurakuntalainen.fi verkkomedia. Ja meidät on havaittu lain edessä syyttömiksi. Ei mitään syytä. Emme ole tehneet mitään rikosta. Mä epäilen, että nämä kaverit täällä Raamatussa, niin ne olisi ollut aika moneen vihapuheeseen syyllisiä. Jos luet oikeasti, mitä ne sanoo. Ja kuitenkaan ne ei oikeasti olisi ollut. Aidosti. Koska ei ne niitä asioita vihasta puhunut. Ne puhuu niitä vakaumuksesta. Niin kuin Irja Askola sanoi minulle erään keskustelun jälkeen, Leif, ei tuo ole vihapuhetta. Minä sanoin, ei olekaan, se on vakaumus. Se on vakaumus, kun me sanomme ei tietyille asioille. Ja onneksi Jumala ei muutu, niin me edelleen kuuntelemme, mitä hän sanoo. Ja kunnes tulee se päivä, että hän rupeaa perumaan näitä asioita täällä Raamatussa. Ei sitä tule. Se pysyy loppuun asti. Jumala ei muutu. Siinä on ensimmäinen ilon aihe. Toiseksi, Kristuksen persoona ja anteeksiantamus hänessä ei muutu. Nyt sovituksen perusta ei ole jossain semmoisessa elämäntarpeessa, mikä mulla on siinä mielessä, että mulla menisi huonosti ja mä tarvitsisin apua ja mä tarvitsisin jotakin, että joku nostaa minut siitä tai tästä tai tuosta. Sovituksen perusta on siinä, että Jumala on pyhä. Minä olen syntinen ja näitä kahta saa yhtä hyvin yhteen kuin tulen ja veden. Ihan yhtä hyvin sopii yhteen. Ne ei sovi yhteen. Ne ei käy yhteen. Ellei tapahdu sitä, mikä on Raamatun punainen lanka, se ydin, se koko sanoma, että Kristus tulee siihen väliin ja sovittaa pyhän Jumalan ja syntisen ihmisen olemalla yhtä aikaa Jumala ja ihminen, synnitön ihminen, pyhä Jumala, ottaa päälleen meidän syntimme. Tulee synniksi kohta, joka oli mulle vaikea vuosia. Mä ajattelin, Paavali, sä liioittelet, ei noin pitkälle voi mennä. Juuri niin pitkälle pitää mennä, että sanoo, että Jeesus tehtiin synniksi meidän edestämme. Mitä ihmettä se tarkoittaa? Sitä, että hän oli niin täynnä, ei yhtään omaa, vaan täysin vain meidän syntiä. Että hän oli Jumalan silmissä kuin syntiä ja häntä rangaistiin, hänen piti kuolla. Niin nyt on olemassa evankeliumi, anteeksiantamus, sovitus. Ja me voimme tulla tämän pyhän Jumalan eteen näin syntisenä, Herra. Tunnustaa se syntisyys ja saada anteeksi. Eikä, niin kuin täältä on jo tänään julistettu ihanasti, että ei ole sellaista, joka ei voi tulla. Ei ole niin suurta syntiä, ettei Jeesus sitä sovittanut. Ei ole niin suurta syntistä, etteikö Jeesus hänenkin syntejään kantanut. Tämä on ilon aihe nyt ja aina. Tämä on ilon aihe, kun menet nukkumaan illalla. Tämä on ilon aihe sinulle, jolla on mennyt ihmissuhteita rikki ja sinä koet epäonnistumista. Mutta kuule, Jeesus
on kantanut sinun syntisi. Tämä on ilon aihe sinulle, joka sanoit, että on sellaisia asioita, Leif, mun elämässä, josta mä en pääse irti. Mutta Jeesus on ne kantanut. Hän on ottanut ne päälleen. Sinun tähtesi. Hän tänäkin hetkenä katsoo sinun puoleesi ja sanoo, minä tunnen sinut. Jumala on aina täydellinen realisti. Mutta hän katsoo rakkaudella. Hän katsoo, koska hän haluaa antaa anteeksi. Tämä on ilon aihe. Tämä on sellainen muuttumaton ilon aihe, että Kristuksessa anteeksi antamus on muuttumaton. Kolmas ilon aihe, Jumalan sana ei muutu. Jumalan sana pysyy. Ja se on edelleen luotettava. Nyt on niin, että Jumalan sanaa voitaisiin lähestyä kolmella eri tavalla. Kysyä, onko se historiallisesti niin kuin luotettava? Onko ne asiat totta, mitä siellä sanotaan? Sitten voitaisiin kysyä, onko se eettisesti luotettava? Onko ne opetukset, mitä siellä eettisesti annetaan, onko ne oikeasti luotettavia ja pitääkö ne edelleen paikkansa ja onko ne voimassa, kunnes Jeesus tulee? Sitten voitaisiin kolmanneksi kysyä, että onko se hengellinen sanoma siellä luotettava? Raamattu on kokonaan luotettava. On aika todennäköistä ja osoitettavissa historiassa, että jos luovutaan siitä, että Raamattuun ei voi luottaa historiallisesti, niin kohta luovutaan siitä, että siihen ei voi luottaa eettisesti. Ja lopulta luovutaan siitäkin, ettei siihen voi luottaa uskonnollisesti ja siihen ei voi luottaa enää sitten ollenkaan. Ja lääkettähän on pitää kiinni koko Raamatun luotettavuudesta. Se on Jumalan inspiroima sana. Jumala ei valehtele. Raamattu on hänen sanansa. Raamattu ei valehtele. Meillä ei ole aikaa mitenkään tässä. Sitä varten on erilaiset seminaarit ja tilanteet. Ja sitä varten on erilaisia hyviä kirjoja, jotka sitä selittää. Tässä on mulla yksi kirja valveilla. Filosofia ja teologian tohtori William Lane Craigin kirja. Pikkusen semmoinen vaikeampi kirja, ei ihan niin helppo kuin kaikki romaanit, mutta todella hyvä kirja, josta voit aloittaa, jos haluat. Siellä on paljon muutakin. Tapio Puolimatkan kirjoja, siellä on paljon muutakin. Ei tämä ole älyllinen kysymys. Raamatun historiallista, eettistä, hengellistä luotettavuutta voidaan puolustaa. Kaikki silmät auki, molemmat korvat auki, kaikilla sillä ajattelukapasiteetilla. Meillä ei ole mitään pelättävää missään tieteessä, mutta lopulta on kysymys tästä, mitä olemme tänään kuulleet. Onko Jumala todella sanonut? Se on henkilökohtainen kysymys. Sen kohdalla ei yksikään tiedemies, tutkija, teologi, olkoon mikä vaan, niin ei voi paeta sen taakse, vaan hän joutuu sen kysymyksen eteen. Se on Jumalan kysymys jokaiselle ihmiselle. Että luotatko sinä minun sanaani? Ja niin kuin olemme kuulleet tänään, sielun vihollinen myöskin jatkaa kyselyään läpi historian. Hän sihisee edelleen pitkin käytäviä kirkoissa ja seminaareissa ja seurakuntasaleissa ja herätyspäivillä ja joka puolella. Hän sihisee, onko se nyt ihan varmasti sanonut. Tämänkin asian se Jumala on se sanonut. Sitten me voimme lukea Raamattua kaikilla sillä ymmärryksellä, mitä meillä on. Niin kuin Luther tiivisti asian aika tehokkaasti, että hän sanoi, että Raamattu on kirjoitettu ihmisille, jolla on pää olkapäiden päällä. Ei sieltä voi repeillä asioita irti ja tehdä niitä, mitä sattuu työtä sen kanssa, vaan sitä pitää lukea yhteydessään ja sen lain mukaan, mitä se kirjallisuus on, että laulut on lauluja ja historia on historiaa, mutta kun kaikki tämä on sanottu ja kun on sitä lähestytty kaikilla kunnioituksella, niin lopulta ollaan sen kysymyksen edessä, mitä sinä teet sen kanssa, onko Jumala todella sanonut? Voiko tähän luottaa? Kirkon historiassa on joukko. Se on aina sieltä alusta asti läpi, joka on luottanut
Jumalan sanaan. Eevakin luotti niin paljon lankemuksen jälkeen, että hän sen Jumalan lupauksen, että on tuleva käärmeenpään polkija, niin hän tulkitsi niin kirjaimellisesti, kun ensimmäinen poika tuli, hän sanoi, että tässähän se on. Minä olen saanut pojan pilkku Herran, niin kuin Luther kääntää. Tässähän se on heti. No ei se ollut ihan vielä. Pikkusen meni vielä aikaa, ennen kuin toinen nainen sanoi, Immanuel, Jumala meidän kanssamme, Herra, tapahtukoon minulle sinun tahtosi mukaan. Ja synnytti neitsenä vielä ollessaan pojan. Miten se on mahdollista? Koska Jumala on luonut maailman ja hän tekee tässä maailmassa sen, mitä hän haluaa. Eikä hän kysy ensin exegeteltä, että sopiiko. Vaan hän ensin tekee sen ihmeen ja sitten me pähkäilemme, että miten tämä pitäisi nyt ymmärtää. No se pitäisi ymmärtää sillä tavalla, että Eeva ei ollut sukupuoliyhteydessä kertaakaan ennen kuin Jeesus syntyi. Jeesus syntyi ihmeenomaisesti. Miksi? Koska kun pelastaja tulee, niin hän ei voi tulla siinä samassa jatkumossa kuin me perisyntiset. Vaan hän tulee ulkopuolelta ja hän tulee eri tavalla ja hän syntyy neitseestä. No. Me saamme iloita tästä. Se on valtava riemun aihe, että Jeesus ei muutu, Raamattu ei muutu, Jumala ei muutu. Neljänneksi meidän tehtävämme ei ole muuttunut. Edelleenkin meidän tehtävämme on viedä evankeliumia Suomesta alkaen kaikkeen maailmaan. Ja Pyhä Henki antaa meille siihen voiman. Pyhä Henki Raamatussa, kun luet apostolien tekoja ja kysyt näin, että mitä tapahtuu silloin, kun ihmiset täyttyy Pyhällä Hengellä. Niin tiedätkö, mikä on kaikkein yleisin asia, mitä tapahtuu? Kaikkein yleisin asia on tämä. Jumalan sanaa julistettiin rohkeasti. Se on kaikkein yleisin seuraus. On siellä muitakin seurauksia, mutta tämä on kaikkein yleisin seuraus. No miten se tänä päivänä on? Aivan samoin. Mitä tapahtuu, kun Pyhä Henki tekee työtä? Jumalan sanaa julistetaan rohkeasti. Se on se seuraus ja se leviää, evankeliumi leviää maailmaan. Ja jonain päivänä ne tulee sieltä takaisin se evankeliumi. Ajattele, mikä päivä tämä on ollut. Ihana päivä kuunnella maailman toiseksi suurimman, vielä toistaiseksi, eräs toimittajamme laski, että 10 vuoden sisällä Mekan Jeesuskirkko on maailman suurin luterilainen kirkko. Koska tällä hetkellä suurin Ruotsin kirkko menee taaksepäin ja menee ylöspäin, niin sen matematiikan minäkin ymmärrän, että jonain päivänä ne sitten vaihtaa roolia. Ne vaihtaa roolia ja tiedätkö mitä, lähetystyössä on jo vaihdettu roolia. Istuin hiljattain palaverissa kuuntelemassa ja vihdoinkin minäkin ymmärsin näiden vuosien jälkeen. Olen sen lukenut uudestaan ja uudestaan lähetysasiantuntijoiden sanomana, että kristinuskon painopiste on siirtymässä lännestä. Ja kun istuin siinä palaverissa ja kuuntelin, niin mä ymmärsin, näin se on. Me olemme oppilaita. He tulevat meille kertomaan nöyrästi, kiitollisena siitä, että veemme evankeliumia, mutta he tulevat kertomaan meille, että kuulkaa, se Jeesuksen seuraaminen, se saa myös maksaa. Ja tämä kaveri sanoi, että kuulkaa, meillä se maksaa joillekin ihmiselle hengen. Mitä se teillä maksaa? No minä ajattelin, että no se maksaa tietysti sen, että ei aina saa jotain virkaa, kun syrjitään, se maksaa se, että ei saa tiettyjä lähetysvaroja, koska syrjitään. Se maksaa tämmöistä pientä syrjintää. Sitten se maksaa joitakin asioita, että ihmiset katsoo vähän pitkään, niin kuin suomalaiset sanoo. Se maksaa joitakin tuollaisia asioita, mutta toistaiseksi se on halpa hinta. Se on tosi halpa hinta. Mutta he muistuttavat meitä eri puolilta maailmaa, kasvavat, kukoistavat kirkot, jotka vievät evankeliumia. He muistuttavat meitä, kuulkaa, suomalaiset kristityt, teidän täytyy ymmärtää, että ne ajat on ohi, jolloin se ei maksanut mitään.
jolloin mallikansalainen oli vielä vähän enemmän mallikansalainen, kun hän uskoi sen, mitä Raamattu opettaja eli sen mukaan. Nyt yhä uudestaan me joudumme sen eteen, että kun me uskomme sen, mitä Raamattu opettaa, ja elämme sen mukaan, niin me emme ole enää mallikansalaisia, vaan meitä sanotaan jopa rikollisiksi, tai meitä sanotaan jollakin rumilla sanoilla. Eräs lähetystyöntekijä kertoi minulle, että hän oli erässä maassa ja hänen piti mennä katsomaan sairaalaan semmoisia naisia, jotka on niin epätoivoisia olleet, että he on kaataneet päällensä bensaa ja yrittäneet tappaa itsensä. Ja ne on sitten hoidettavana siellä ja se on aina raskas mennä sinne, koska jo se tuoksu on hirvittävä ja sitten se tilanne on tietysti aivan järkyttävä. Ja hänen piti mennä ja hän ajatteli, että saisiko hän jotain rohkaisua jostain, otti Uusi tie -lehden, avasi sen ja luki sieltä, että Suomessa hänen kaltaisiaan lähetystyöntekijöitä syytetään syrjinnästä. Ja hän sanoi, että hänet rupesi heikottaa, hänen piti istahtaa, että hän ei ymmärrä mitään nytte. Että hän täällä pohtii, että menisiköhän, kun se merkitsee niille niin paljon, mutta se on vaarallinen alue mennä sinne. Ja sitten hän lukee, että hän on se, joka syrjii. Hän on se, joka on nyt rikollisilla poluilla. Aivan käsittämätöntä. Miksi? No. Aina koko kirkon. Tiedätkö, mitä ensimmäisistä kristityistä sanottiin? Jatkuvasti, että ne syö lapsia. Ehto oli sen väärinkäsitys tietysti, mutta ne aivan käsittämättömiä asioita puhuttiin valheellisesti heistä. Ei niitä tarvitse kuunnella niitä syytöksiä, jotka on ihan tolkuttomia, vaan tehdään rohkeasti tätä työtä ja iloitaan siitä, että tänä päivänä tästä lavalta ja tänä päivänä tästä teltasta saa taas lähettää ihmisiä lähetystyöhön, viemään evankeliumia. Viemään puhdasta vettä, viemään sairaanhoitoa, viemään kaikkea maailman hyvää, mutta ennen kaikkea viemään hyvää sanomaa Jeesuksen sovitustyöstä, jonka tähden kuka tahansa saa syntinsä anteeksi uskomalla häneen. Siis valtava ilonaihe on tämä, että meidän tehtävämme ei ole muuttunut. Seuraava ilonaihe. Jumalan suunnitelma ei ole muuttunut. Olen 13 vuotta tehnyt tämmöistä työtä Raamatun punaisen lanka-konseptin kanssa, että mikä on Raamatun se keskeinen sanoma. Uusi versio tästä on muuten tämmöinen DVD, joka on myynnissä tuolla, joka on nuorille tehty. Siinä on tämä bändi, joka täällä laulaa ja sitten mä höpötän siihen väliin aina jotain ja sitten ne taas laulaa ja sitten mennään läpi Raamattu tällä tavalla. Mutta tämä Jumalan suunnitelma, tämä ei ole muuttunut. Eikä se tule muuttumaan. Se tullaan viemään loppuun asti. Jos me petämme siinä, joku muu tekee sen. Mutta se viedään loppuun asti. Kuinka niin? Koska Jeesus sanoi niin. Jeesus, kuningas, Herra, universumin valtias, on määrännyt tämän valtakunnan evankeliumi pitää julistamaan kaikkiin maailmaan. Vasta sitten tulee loppu. Loppu ei voi tulla ennen kuin evankeliumi on levitetty koko maailmaan. Ja se suunnitelma pätee, se on voimassa ja se menee eteenpäin. Mutta kaikkein suurin ilonaihe, sinä voit olla siinä mukana. Sinä voit olla siinä mukana. Äsken kun täällä oli lähettäjän lavalla, näin monen ihmisen silmissä semmoisen ilon, joidenkin silmissä kyyneleet, koska on niin sydämestä ottavaa iloa, olla mukana lähetystyössä. Joku sanoi, että sä oot vähän jäävi sanomaan, kun ne on sun lapsen lapsia. Mutta... No pikkusen on jäävyyttä, mutta kumminkin. Se on ilo niittenkin kohdalla, jotka ei ole. Se on aina ilo. Ja se on kuule ilo, oli sen järjestö, mikä tahansa, joka lähettää Jumalan käskyn mukaan, Jumalan järjestyksen mukaan ihmisiä viemään evankeliumia. Me iloitsemme kaikista siitä. Ei kukaan lähetysystävä ei voi olla sellainen, joka ajattelee toisista lähetystyön tekijöistä, koska kaikki lähetystyön ystävät tietää, että maailmalla on niin huutava tarve. Vielä 2 miljardia ei ole kuullut. Miten se on mahdollista?
On valtava riemu vielä olla mukana siinä eri tavoin. Ootko muuten ajatellut koskaan unelma-ammattia? Mä oon ajatellut. Ja mä keksinkin sen. Se olisi semmoinen, että Suomen joku pankki ainakin, en jaksa uskoa, että kaikki, mutta joku pankki antaisi kaikki velat ihmisillä anteeksi. Odota nyt. Se unelma-ammatti on tämä. Mun tehtävä olisi mennä kertoon se. Eikö se olisi hauska ammatti? Mennä ovelle. Koputtaa, sanoo, että onko teillä hetki aikaa. Ei tarvitse kahvia panna, mä oon juonut jo 5 kertaa tänään. Että olisi sellaisia hyviä uutisia pankista. Sitten näkisi sen skeptisen naaman ja sitten istui salaisessa kertoisi, kuulkaa se 250 000, mitä teillä on. Pankin yksipuolisella päätöksellä velka on pois pyyhitty. Ja mä istuin ajattelemassa tätä. Ja mä nyt en ole semmoinen tyyppi, joka kuulee Jumalan ääntä ollenkaan juuri muuta kuin Raamatusta. Niin mutta mä jotenkin koin, niin kuin joku olisi sanonut mulle, että kuule, eikö sulla ole toi ammatti? Et koita nyt vaan korjata luussi sinne Kankaanpäähänkin sanomaan, että Jumala on yksipuolisella päätöksellä päättänyt antaa Kristuksen tähden kaikki sinun syntisi anteeksi. Mitä sinun pitää tehdä? Ei mitään muuta kuin vastaanottaa se, iloita siitä ja mennä eteenpäin. Ja lopuksi ilon aihe on se, että tämä Kristus, joka tämän kaiken on hankkinut, hän on tulossa takaisin. Amen.